Taivasten valtakunta on täällä! Katsokaa! Se on Jeesus! Siellä kutsutaan profeetaksi! No niin, Messias! Missä on kruunusi? Vai oletko vasta matkalla kruunajalle? Taivasten valtakunta on tullut lähelle. Katsokaa itseänne. Katsokaa ympärillenne. Te olette maan suola. Mutta jos suola menettää makunsa, millä se saadaan enää suolaiseksi? Ei se kelpaa enää mihinkään ja ihmiset taulaavat sen jalkoihinsa. Kääntykää. Ottakaa kukin ristinne ja seuratkaa minua. Minun ikeni on hyvä kantaa. Minun kuormani on keveä. Voi sinua, Jerusalem! Voi sinua! Sinä tapat profeetat ja kivität ne, jotka on lähetetty sinun luoksesi. Paatunut on tämän kansan sydän. Vai vaivoin he kuulevat korvillaan ja silmänsä he ovat ummistaneet, jotta eivät silmillään näkisi, eivät korvillaan kuulisi, eivätkä sydämellään ymmärtäisi, jotta he eivät kääntyisi, jolloin minä parantaisin heidät. Jos vain ymmärtäisit, mitä tässä maailmassa tapahtuu. Mutta vielä et tajua. Mikä kuva tässä on? Vaakuna! Tietenkin! Kas niin, vaakunahan siinä on. No antakaa sitten valtiolle sen, mikä valtiolta on saatu. Ja antakaa Jumalalle sen, mikä on Jumalan. Minä säälin teitä, te lain opettajat ja fariseukset. Te maksatte kyllä kymmenykset, mutta mitä teille merkitsevät oikeamielisyys, ystävyys ja luja usko? Te sokeat oppaat. Hyttysen te siiviloitte, mutta nielaisette kamelin. Te olette säälittäviä. Ulkoa kuin kalkitutte haudat, mutta sisältä pelkää kylmää ja tyhjää. Te suljette ja salpaatte taivaan valtakunnan oven. Sen oven minä olen tullut avaamaan. Kaikki, minkä tahdotte ihmisten tekevän teille, tehkää se heille. Menkää sisään ahtaasta portista. Monet menevät avarasta portista ja läveä tietä, mutta se vie tuhoon ja kadotukseen. Totisesti. Tämä sukupolvi joutuu vielä vastaamaan tästä kaikesta. Älkää pelätkö ihmisiä. Ei ole kätköä, joka ei paljastuisi, eikä salaisuutta, joka ei tulisi ilmi. Minkä minä sanon teille pimeässä, se julistakaa päivänvalossa. Ja mitä kuulette korvaanne kuiskattavan, se kuuluttakaa julki katuilta. Vielä vähän aikaa valon teidän keskellänne. Kulkekaa niin kauan kuin teillä on valo. Ja kun minä olen mennyt, olkaa te maailman valo, mutta kuitenkin. Vielä tänä iltana yksi teistä kavaltaa minut. Kenestä sinä nyt puhut? Etkä minusta. Juudas, veljeni, en minä niin sanonut. Mene. Mene nyt. Mitä aiot? Tee se nopeasti. Tunnettehan te minut. Ei kukaan pääse isän luo kuin minun kauttani. Hyvää tahtoa ihmisellä on. Mutta riittääkö se? Kuinka kaivata tulevaa, joka on niin hämärä?
kuin muuri. Alta ei mahdu, yli ei uskalla ja kiertämiseen kuluu koko elämä. Isä, sinä ojennat minulle katkeran maljan. Etkö voisi ottaa sitä huuliltani? Jos me vastaamme aseisiin aseilla, ei mikään tule koskaan muuttumaan. Kaikki työmme valuu hukkaan. Luuletko, etten voisi pyytää apua isältä? Mutta näin on tapahtuttava. Hyökää! Jumalan poika. Olen. Ja te saatte nähdä ihmisen pojan istuvan voiman oikealla puolella ja kuinka hän kulkee taivaan pilvien keskellä. Mitä? Teidän majesteettinne! Tervehdimme sinua! Palveluksessanne! Kuninkaalle kuninkaan kamppeet! Ja kruunuspäälhän kuningas tunnetaan. Tämä ei sitten karkaa tuulessakaan. Kansalaiset! Juutalaisten kuningas! Herra, ei anna sinun jalkasi horjua. Väsymättä hän varjelee. Ei hän väsy, ei hän nuku. Hän on suojaava varjo. Ei hän väisty viereltäsi. Päivällä ei aurinko sinua vahingoita. Ei kuun öinen valo. Herra varjelee kaikki sinun askeleesi, sinun lähtösi ja tulosi. Nyt ja aina. Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Me pysymme yhdessä. Älä pelkää. Jumalani! Jumalani! Miksi minut hylkäsit? Hylkää ilman kuntoa! Missä on
Tiedätkö? Isä! Minun käsini! Minä annan henkeni!